Ja tervepä taas. Jep. Vois heittää noin ja ironit sulamaan. Please riitä. Just. Yes. Just oli. Mitäs lanitusmasyyni? Mitäs? Ihan basic. Koe. Eikö sitä tarpeeksi? Helvet. Jälvä. Te. No, tälle seinälle heittää kaikkea. Ja sen tähän tulee mun pulveri. Tähän tulee mun infuuseri. Se näistä chesteissä koskaan. Sanopas se. Hardened Energy Conduit. Hardened. Se tarvittiin varikoja. Joo. Oliks mulla oikees? Olit. Ja invaria saadaan, kun katsotaan. Invaria on oma oransa. Ja kun tekee ironia nikkeliin, tulee invari. Oikeesti kun mä luulen, et se on oma ora. No, oppii aina jotain uutta. Vai oisko mun chestis yhtään? Niistä jostain questeista se on invari. Ai niin, ja mä menin ottaa sen elektro. Ei. Vitsi. You what, mate? Invar ingot. Miten? Mistä nikkeli se on? Ferrousingot, sitä mulla on. Ferrousista. No. Ei oo tossa. Tossa. Tähän turha paikka. Kumpi? Heitä mä tän Ferrousin pulveriseriin vai smelteriin? Ihan samaa. No sinulle jos laitat sen pulveriseriin, niin sit siinä on chanssi saada slagia, mut saaks pieni chanssi. Mä heitän sen pulveriseriin. Mä heitän suhun vielä jotain sähköäkin. Onks mulla sitä? Oi, sattui just sopivasti toi Leadstone. Energy Conduitti. Conduitti, vähän niinku inuitti. Hehe. Se on hauska. Jep. Niin, saadaan huvittaa. Saat punainen. Mistä menee virta sisään tässä? Siis... sinällään mistä suunnasta tahansa, mutta Masina. Joo. Mä keksin sen. Mulla oli slabin väli. Jos tää joskus joutuu tuben, saat sen sorbiipin. Yes. Siis Oskari 199.
You what, mate? No sen oikein nimi on Pii. Jep. Nimiä, joita YouTubessa ei saa paljastaa. Siis se hirttää jo mut, jos mä kerron sen. Ei usko. Mut nyt kun sä lanitusmasina menit se kertoo, niin... Mitä mä kerron, jos sä vaan käyttänyt, niin mä lyhensin sun. Oi nyt vitsi. Tää servu vähän lagii. Siis tää Benskufi servu lagii. Niin, no ei sun tarvitse sanoa, että se on Benskufi. Se voit sanoa vaan, että se on servu. No. Onks täällä missään bosseja tässä? Joo, mä käyn hakemaan kaikkia bosseja. Pentelen server. Tää vastausaika ehkä 10 sekuntia. Mitä? Noin. Vähän tuhkii. Ei niinku keskelläkään mitään nimiä. Mitä infuusari tekee? Siellä saa noit enriched alueita tai jotain semmoista. Okei. Mekanismissa on tärkeää. Vois hakea vähän koaliin. Tossa oli. Koalia. Koali. Koalia. Mitä se oli, mikä piti tehdä? Ai niin, hardennet energy conduitti. Otetaan tuonne vähän. Lol. Onks se sillä lailla, et... No. Mä haluun sut punaseks. Sut keltaiseksi. Ei kun sinut keltaiseksi. Suhu ei mitään väriä. Mä haluun sen uuden pipe. Sä tuut siihen. Cobblestone pipe. Noin. Sitten meidän pitää se helvetin Ledstone enkinen. Eikö sä Redstone enkinen tarvinnut Joo, puuta pistoen. Nyt mä menen hakkaa sut. Oi, mä sain jotain limaa. Ledstone henkinen. Yksi. Hei, iron. Yksi iron. Iron. Mä joudun lähteä.
ootte hetkessä, mä tuossa näin tämmösen. Okay. Mihinkäs se lanitus on siinä? Selviää seuraavassa jaksossa. Mitä todennäköisemmin on? Torchit. Paljon kivempi puhua joidenkin kaa kun pelaa. Päästään nyt tosta kierroon. Tehdään vähän levereitä. Joo, sä oot outputti. Clever. Hehe. Ai niin joo. Ei kun sä oot tollasen oikein päällä. Noi ei oo. Niin. Mulla pitäis olla jossain. Tossa. Cobblestone. Siinä. Otalla. Ironi päällä. Pistoni. Kaksi gearia. Piston. Lasi. Ja näin. Noin.